Sellainen olisi nyt tämä makkaravuoka lautasella. Tän näköistä siitä syntyi sitten. Joo. No niin, morjesta pöytään. Teen tänään tämmöisen makkaravuuhan. Elikkä teen muusin ihan mummon muusis jauheesta. Ranskalainen sipulikettu tulee siihen pohjaksi. Siitä syntyy meillä muusi. Sitten mulla tässä kapolaisapulankkia. Sitä siivutetaan tai otetaan kokonaan ne lenkki ja tehdään viltoja ja niihin viltoihin tulee tomaattia, sipulia. Mulla on paprika tuossa kahtakin väriä. Ja sitten kurkkua. Ne laitetaan sinne viltoihin ja sitten käytän Matti Mainio sinappia myöskin. Eikö näistä nyt sitten saada jotakin syntymään? Ihmetellään. Joo, siitä se lähtee, että vesi rupeaa kiehuskelemaan. Sinne sitten suolaa heti ja tämä ranskalaisen sipulikeiton ainekset tai tämä jauhe tulee, siinä oli litra vettä. Litran veteen siis tuli tämä ja sitä vähän nyt sitten kiehutetaan tässä jonkun aikaa ja sanotaan nyt 10 minuuttia riittää jo ihan hyvin. Siinäpä se nyt on pikkuhiljaa sitten 10 minuuttia kiehustellut, niin nytpä sitten tulee tämä muusijauhe. Eli tosiaankin litran pari pussillista. Saa vähän lisätä näköjään vettä sinne. Pikkusen laitan voita sinne mukaan.
Noin. Sittenpä se saada laittaa tänne vuokaa. Kamerakin sojotti ihan mihin sattumaan. Mutta tännehän sen on joka tapauksessa muusi kaadettiin. Siinähän sen sit on. No joo. Siinä olisi nyt sitten makkara, niin siihen voisi tehdä sitten näitä viltoja. Näin. Sitten niihin viltoihin ruvetaan istuttamaan tavaraa vanhelta. Laitetaan paprikaa sinne. Otetaan vaikka kahta eri väriä. Niin. Näin. Sitten kurkkua. Tomaattia. On vaan niin isoja. Mun täytyy puolittaa näitä. Sipulia. Näitä nyt sitten vaan tänne vuoron perään vähän kaikenlaista, niin eikö sitten sillä ole aika hyvä tuu? Näin. Joo, semmonen sitä, vai tässä vaiheessa tuli ja mä nyt sinne laitan tätä sinappia. Noin. Sitten sinne voitaisiin laittaa näitä sipulia ja paprikaa ja tomaattia ja kurkkua ja semmoista. Sitten pippuria. Näin. Eikö sitä nyt siinä sitten ole, niin mä ajattelin aika nopeasti grillivastuksella ihan laittaa vaikka pari sataa astetta lämmintä ja sen verran, että
saavat vähän väriä, että ei niitä polttaa ole tarkoitus kyllä, että mutta ihan grillivastuksella ajattelin yrittää. No niin, sehän olisi valmiina lähtemään uuniin ja mulla on nyt uuni on 200 astetta ja tuossa yläosassa uunia ajattelin tämän nyt sitten paistaa. Katsotaan miten onnistuu. No niin, siinähän nyt olisi tämä makkaravuoka tuolta uunista ulos tullen, että tämmönen se nyt on. Tehdäänpä nyt vielä annosta sitten. Sellainen olisi nyt tämä makkaravuoka lautasella. Tän näköistä siitä syntyy sitten. Joo. Siinä on nyt sitten Tapolan savumakkara. On muuten todella hyvä makkara. On tosi hyvä. Kurkku oli saanut oikein hyvää makua siinä uunissa. Ja mitäs tämä muusi sitten? Joo, kyllä. Joo, kyllä makkaravuoka onnistuu oikein mainiosti. Kyllä tätä kelpaa syödä. Voi hyvin suositella kaikille tekemään tällaista. Eipä tässä nyt sitten taas yhtään mitään muuta, kun toivottelen kaikille oikein hyvää viikonloppua ja sitä rataa ja pysykäähän kanavalla. Moikka moi!